Skibidit täällä. Treenit suoritettu, ohjatut treenit. Tuntisparia, tuntitekniikkaa, mutta näistähän ei ollut apua tähän meidän vapaaotteluuraan, että oikeaan treeniin lähdetään seuraavaksi ja ensimmäisenä tultiin hakemaan vähän tänne Isman puolelle vähän eväitä. Ja UFC. Aloitettiin tuossa UFCn treenaaminen. Ollaan vapaaottelua vähän yritetty, mutta me ei oikein tykätä siitä, niin aloitettiin tosiaan toi UFC sitten. Niinku jengihän vetää tuolla Jenkeissä vittu lämpöisissä saleissa. Me näytetään, että miten täällä niinku Suomessa vedetään niinku ihan oikeesti tätä treeniä, että niinku mitä lähtee Pepeltä mukaan. Tommonen. Tehän tiedätte jos mitä multa lähtee mukaan. Se on tämmönen punainen tappaja, punainen mentula. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Otan näitä 3. Otetaan tästä vähän eväitä mukaan irtomälleihin sitten. Irtomällien puolelle. Näistä mä tykkään. En tiedä miten näin on päässyt käymään, mutta päädyimme Burger King ravintolaan. Kuitenkin niinku terveelliset. Otettiin niinku salaatit. Tilattiin salaatit, vittu on väärä. Vittu, tilasin salaatia, tuli tämmönen pöytä. En ymmärrä mitä tapahtui. Olemme saapumassa ottelupaikoille. Tunnelma on viileä. Enikämät mukaan niinku Pepelläkin näkyy, että on selässä kuvaaja on saanut kameran hallintaan ja lähdetään suunnistamaan. Täällä ei mitään pakkasta pelätä, että näin on. Täällä katsotaan, täällä niinku erotellaan pojat miehistä, että niinku tänne tullaan 10 asteen pakkasessa näyttämään, että miten tää homma niinku oikein sujuu. Että on se kaunis. Kaupunki on rakentanut melman häkin. Paikoille päästy kuvaaja kipua pian häkin päälle, ruvetaan ottaa vähän matsia Pepenkaa ja Vittu mun kädet. Champ on nostettu ylös. Fight! Gotta be the only time in Justin Gaethje's career he's heard chants of the opponent. Left hand connection for Justin up top. And again. Dustin has really benefited from not only his fight style, but those 2 wins over Conor McGregor. You beat Conor McGregor, man, your level of stardom really raises. And Dustin Poirier, with all the skills and those victories, is a bona fide star. Gaethje fans being heard from now, about a minute gone by round 2. Oh! Justin Gaethje head kicks Dustin Poirier into the stratosphere and wins the BMF belt! Oh my goodness! Oh my goodness! Ja voittaja on ensimmäisen erän tyrmäyksellä Testo Trans Pepe. häviö tuli ensimmäisen erän tyrmäyksellä. Pepe vastaan ei selittelyjä. Tällä kertaa oltiin huonompia, mutta kyllä me palataan vielä. Me lähdetään nyt tekemään siedätys paineensietokykytreeniä, eli lähdetään siis metsään, riivattuun metsään, missä kuulemma on henkiä ja muita henkiolentoja, jotka haluaa pitää loitolla siitä metsästä. Ja jos sä tuut sinne sisälle ilman, että ne saa sua loitolle, niin sä jäät sinne metsään. Me lähdetään nyt tekemään paineensietokykytestiä, lähdetään sinne metsään, lähdetään tutkimaan vähän, kerrotaan vähän mietteitä sieltä. Ja on se hienoa. Sinne vaan. Kaikki sinne vaan. Kai tää menee luotolta. Vittu kun on kylmää! Niin, hermo kireellä kun vittu pitää tää vieras kaupungissa. Voi vittu. On käynnissä. Joo, ei me kuolla vittu. Mä päästy Inekseen. Pieni. Täällä ollaan. Tulemme kämpälle. Mitä tuossa on ajaa? Pelko on ottanut vallan pojasta. Tänne ollaan päästy. Hylättyjä tai jätettyjä paikkoja. Ja Onks tuolla se joku Kyröjoki?
tuossa mennään. Mennäänkö me kohan lähellä? Eli toi näyttää aika romahtavalta. Hei, siinä on ohje! Pitää hypätä. Tää minusta poispäin, mutta liikkuu sivuttain. Ollitteko sitä videota? Joo, eli tosiaan Espanjaan lähtö huomenna ja pakattu ei ole vielä. Huomenna olisi vielä ennen lähtöä leirikin Turussa ja sinnekään ei ole pakattu ja kello on semmonen 11 illalla ja herätys olisi 5 aamulla 6 tunnin päästä herätys, että no niin, näihin kuvia, näihin tunnelmiin Skibidi Baby päättää tämän ihan vitun hämärän videon, mutta ensi kertaan. Ciao. Pränkki.